viikonloppu edessä, voisi lähteä kotia päin juoste luultavastikin, tai itse asiassa väkistenkin, koska tulin juosten töihin, niin lähden myös juosten kotiin täältä toimistolta, kaupungin tiloista. Kohta lähtee juoksulenkkiä, varmaan kuvailenkin sitten tätä juoksua. Hieno ilma on ulkona ja mukava, kun on perjantai-päivä. Vaille 4. Lähden tänään vähän aikaisemmin pois, kun perjantai-päivä. Kamat niskaa ja juosten kotia. Tuolla on oma tämmönen tiedote oikein. No niin, joo. Melko hyvältä rupeaa jo näyttämään. Muuta kuin huivi ja pipo päähän ja menoksi. Kohta ollaan jo ulkona. Kohta lähtee. Leivotaan vielä. Ollaan virallisesti ulkona. Kellokorttikin sen kertoo. Siitä vaan ja kellot päälle. Siisti keli. Pakkasta, ihmiset tuolla jäällä luistelee, nauttii auringosta, chillailee, perjantai-päivä. Kahvila löytyy tuolta. Tosi paljon kyllä ihmisiä, saunalautat, Jyväsjärviä. Tosiaan auringon paistetta ja pakkasta. Täällä on komeat kelit. Yeah.
Tää on komeeta. Ei voi muuta sanoa. Aurinko paistaa. Pikku pakkana edelleenkin. Ei ole muuttunut miksikään. Hieno keli. Kuokkolan silta. Tein tota reipasta muutaman kilometrin huomenna se testijuoksu. Kuokkalan testijuoksu, niin tuossa saa vähän konetta avattua. Vähän tukkosta kulku tällä viikolla. Tonnit veri tiistaina 10 kertaa, mutta huonolla vauhdilla ja tukkosilla jaloilla. Ja tota, ei ollut hierontaa tällä viikolla, niin kyllä se heti tuntee. Kroppa on tottunut hierontakäsittelyyn ja 40 ei palaudu niin hyvin enää mitä aikaisemmin. Tosiaan Kuokkalan testijuoksu ja katsotaan mitä tuleman pitää.